Mä mietin sitä, että se on jännä, jos merenpinta oikeasti nousee, niin kuin ennustetaan täällä Helsingissä, semmoisen 120 senttiä, niin mitä se käytännössä ensimmäisenä tarkoittaa? Uniikki hukku. Muutama tunnistaa artistin, se on ihan hauska nähdä, että täällä on nuoriakin paikalla. Se on jännittävää. Monet ihmiset suhtautuu sille eri tavalla tuo ilmaston lämpenemiseen. Jotkut suhtautuu tosi käytännöllisesti. Sanoin mun naapurille, että mä oon huolissani tästä ilmastonmuutosta. Me väiteltiin ja se sanoi, että se valitti, kun ei saa enää kohta käyttää puukiukaita. Mutta mä sanoin, että niin, kato, kun ilmasto lämpenee. Sanoin, että sehän on hyvä juttu, voi kasvattaa persikoita. Hienoa, Reino, että on ensimmäinen asia, mikä sulle tulee mieleen. Että voi kasvattaa persikoita. Miten se kiuas homma? Se on, ei kun voi kasvattaa persikoita. Mä sanoin, että sit sä oot paskasena mökillä, mutta syöt omia persikoita. Että se on ihan älyttömän hieno homma. Mutta viime viikolla, siis huhtikuun toisella viikolla, Suomi oli käyttänyt kaikki tämän vuoden energiavarat. Kaikki. Ja mä katsoin mun teinipoikaa ja tajusin, että se on käyttänyt omat energiavaransa jo tammikuun alussa. Ei se jaksa tehdä mitään tälleen. Mutta oikeilla teoilla me voidaan saada aikaan asioita. Mä oon ihan varma, että jos me ajatellaan oikein. Tämä on tosi juttu. Yhdessä rock-konsertissa yksi artisti nimeltä mainitsematon piti tämmöisen puheen isolle stadionille. Tämä on tosi juttu. Se sanoi, että joka kerta kun mä taputan, niin joku uhanalainen laji kuolee. Katsomasta yksi mies huusi, lopeta se taputtaminen. Niin pitää ajatella vaan oikein niistä asioista. Ja mä uskon, että me voidaan säästää niin kuin energiaakin silleen. Mä olin Porissa kerran, en ole ylpeä siitä, mutta oli pakko mennä, kun oli keikka. Ja ajan sitä Porin tietä, jossa on vaikea ohittaa mitään rekkoja tai muuta tällaista näin. Ja mä ajan semmoisen tukkirekan perässä pitkän matkaa tälle, yritän päästä ohi. Ja yhtäkkiä vastaan tulee tukkirekka, vum, joka menee toiseen suuntaan. Niin mä rupesin siinä ajaessa miettimään, että jos ne tarvii tukkeja tuolla ja tuolla. Tuolla ja tuolla, niin ihan vaan puhelin soitto säästäisi kyllä aika paljon aikaa ja ennen kaikkea energiaa, eikö niin? Tai ihan vaan tekstiviesti, että meillä on tukkeja, ei tarvii tuoda. Et ajatellaan oikein. Ja jos kaikki menee päin helvettiä, niin muistakaa, meillä on aina itse kasvatettuja persikoita. Kiitos, Jaakko Salma, kiitos.